Dakar kan nog moeten nog dus dat kan nog ja. Dus meteen een manier meer aan de rest. Ne takkaa tuolla mä oon 10 minuuttia se tytä, mutta mä filmin läpi karabioon, niin siis saa kyllä pari päätöä. Kuten se elektrikalo on tuonne? Tää on vesi. Pumppa normaalista. Laitasin monet isää vielä elektrit, se tulisi näin paljon teissä kun ne saat sitä syhäällä. Mitä? Se on niinkään vaatettu, että sinne kukkamaan nyt elektrisen kukkamaan. Siis kun mä oon kunnankin sillä rajaa korkeammaksi rimsimmaksi tein, siis tuli rimsimmaksi niitä asioita siihen. Hyvä, mutta jos tulta ensin. Hyvä, että ei sinne tehty tämmöistä. Oho, maksaa tuo aika väliin nyt tänäänkin. Siitä ei ole elektrit piisaa. Mä alkoin kuljettamaan tulee kun rahaa. Kiekki voi mun elektrit tossa aikaa. Mä ei mene ei. Niin, praegu olemme me 1000 tunnissa. Niin kauan kun minä olen maga joutu, kun testi minä tulee niin kauan muuttua kolmessa. More jobs. Voiks kohe itse näet? Tiedät mitä? Tää tööt, sä tööt. The fuck you looking at? Saat rohkeen töitä, what? Worker shortage. Okei. I'll do bad. Deino ei niinku raha nappu siis. On liika kiennystä mä jaoksi. Se saa teille. Mitä se nyt? Enää pointti, miksi minulta piti kanssa jotain lisää. Te sillä ylätsin se proppat täällä, hä? Eh? Miksi teit niin ylätyks jotain? Se, et mulla pole vielä poliitsiä, eikä mitä kyllä. Osa mennä sinä töissä, kun te poliitsiä tulee. Tätä mitä? Tämä on tyki nyt sille, että hän nähdään. Siihen... Paljon meidän tykineet juurta. No room. How wonderful, right? Mä lakkaisin paljon prökiä tekemään. Oh, raha tuleb isegi sisse. See on nende maksud ühe võrra üles poole. 2000 tunni, see läheb umbes 1000. Ma olen alla, nii et raha tuleb. Nüüd kohe, kui hommikul tuleb nüüd kohe, siis mingi täiega kõik panevad autoriga tööle hommikud tekivad ka. Kuidas lihtsalt kedagi protesti? Otakki sä näe, nyt lähevät, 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 lähevät.
Ajattelin, että sä olet kaikki työllä osalta, niin työ, missä sä nyt tulee kojuun ja ylös. No mitä mä teen? Mun pole pappi. Feitkä mä teet? No, hammaa. Siellä on. Se tuli just ylään, niin mä ajattelin, jos takaisin. No. Mitä sä vielä tähdä? Äkki väittää, että on täällä. Kyllä tämän. Taksi vielä ärätäkin. I can't play the part because you're stupid. Do that have any video? Let's break down. What is this? What is my answer? What happened? Holy shit, I'm not gonna be able to hear me. Selläkö se ei syytä kauan verran tehdä? Selläkö se ei syytä kauan verran elää ryskyä mennä? Kerro persää. Kyllä mä oon tullut testimistä, että mä oon testimistä. Se on niin ryskytä siitä tuolla. Ei ole. Missä on niin? Kurettu, siihen keikin tuleeko elämällä? Tätä mitä? Vai pitäis? Mä työt rahaa sisään. Mä tehdään sitä, se tulee pitkä ilmiölle. Se koko pryty kappaa. Ikään päivä täällä nettiin. Siellä on kateinen prytiä ottaa. Siinä on jopa monet jäljet. Nyt jos siihen tulee majaa vasta, niin muut syytä kohdalla toki majassa rahoa.